Moikka! Joku halusi nähdä tätä mun marsun, niin mä ajattelin näyttää sen nyt tässä videolla. Ja. Eli tällainen on meidän Elmeri. Se on vähän pelkää. Pelkääkö sinä? Se on poika. Vili, kiinnostu heti. Niin. Onko se Eekku? Niin. Mut niin, tässä on siis tää. Moikka! Mä tein teille nyt tällaisen pikavideon, vaikka mun piti tehdä seuraavaksi sellainen 1000 tilaajan spesiaali. Mutta siis kun mulla oli blogissa se kysely, niin sitä My Dayta oli äänestetty eniten, tai on äänestetty. Vissi on vielä yksi päivä aikaa, mutta mä veikkaan, että se My Day siis siihen jää. Ja mä ajattelin tässä videossa nyt kysyä teiltä, että haluatteko millaisen My Dayn, niin kuin että onko se sellainen, että mä menen kouluun ja tälleen, vai haluatteko viikonloppuna, kun mä oon Teemun kanssa vaikka, että Teemu on meillä yötä, niin sit mä teen sen vasta viikonloppuna. Mut jos nyt tulee, jos te haluatte arki sen päivävideon, että mä vaikka just menen kouluun ja mitä mä teen siellä ja tälleen, tosin mä en kyllä kehtäis hirveästi kuvata koulussa. No mä kuvaisin jotain pätkiä, mutta jos te haluatte, niin mä teen, mut kumpi teistä on parempi? Eli Teemun kanssa My Day, siis niinku periaatteessa Teemun kanssa, kun se on meillä yötä, mutta en mä koko päivää Teemun kanssa ihan silloin, jossain päivällä Teemu tulisi. Vai siis sit ihan arkipäivä. Eli vaikka torstain tai perjantai voisin tehdä, kun mulla ei huomen kouluun. Mut niin, eli päättäkää, laittakaa tähän tän videon kommentteihin, että kumman haluatte. Ja näin. Mulla ei taida olla nytte muuta. Mutta mä tein tälleen pikavideon tän, mutta mä saatan poistaakin tän viikon päästä, mä tiedä. Tai sit tää vaan jää tänne näin turhana videona. Mut niin, eli siis sanokaa kumpi, mut mä teen sit sen videon. Ai niin, mun piti mennä tänään tonne Kouvolaan, niin kun nyt mun pitäisi tällä hetkellä olla siellä. Mutta mä päätinkin, että mä lähden. Siis mulla piti olla siellä akatemian joku koulutus. Ei siinä ollut pakko mennä, mä ilmoittauduin sinne, mutta mulla ei ole ketään kavereita siellä. Ja sitten mä olin just lähdössä sinne, mä olin menossa bussilla sinne niinku Kouvolaan, mä olin menossa niinku bussipysäkille. Sitten mä niinku vasin matkalla, niin silleen, onks mulla heinää? On. Niin, että mä olin matkalla, oli vaan silleen, katoin vielä mun sähköpostissa, että moneen se kestää. Sitten mä tajusin, että se kestää aika myöhään, eikä mä halua olla missään Kouvolla syksyn myöhään tai silleen. Niin kuin ei mua kiinnosta hirveästi olla jollain luennolla niin myöhään ja sitten tulla illalla bussilla pois, niin mä sitten en mennykään sinne ja mä menin kauppaan ostaa herkkuja. Että hyvä valinta taas mulla. Mut niin. Mä ajattelin, että nyt vois herkutella, kun koeviikkokin loppu, niin voi iloita. Tosin mun maantiedon koe meni ihan päin perse, että siis se oli ihan sikavaikee. Tai mä en osannut. Mä luin eilen koko päivän ja sitten, tai no, mun meni kyllä aika paljon aikaa, kun mä vaan selailin mun kännykkää. Mut siis mä oikeesti niin olin koko ajan silleen, että se kirja oli siinä koko päivän. Mutta mulla ei jäänyt mitään päähän ja toivottavasti pääsen läpi. Mut joo. Nytten, eli siis ehotelkaa, muistakaa ehottaa. Ei nyt muuta. Moi moi!